Hei, tervetuloa pöytyään Yläneelle. Ollaan Mepu Oy:n toimipisteessä Yläneellä. Ja 70-luvulta asti ollaan täällä oltu. Toiminta käynnistyy 70 vuotta aikaa sitten uudessa kaupungissa. Ja pääasiallinen liiketoiminta-ala, mikä meillä täällä on, niin on viljan käsittely. Ja sen ympärillä ollaan tehty pienempää tai suurempaa liiketoimintaa jo vuodesta 1982. Nykyään niin kuin liiketoiminta on erittäin kansainvälistä, reilusti yli puolet meidän liiketoiminnasta menee vientiin. Kotimaa on edelleen erittäin tärkeä osuus meidän toiminnasta, mutta nykyään kun otetaan huomioon viljamarkkinat, mitä maailmassa tapahtuu, niin kysyntä näille tuotteille on joka puolella. Mepu Oy on tullut tunnetuksi vaunukuivurista, mikä lanseerattiin vuonna 1982. Virallisesti tultiin myyntiin 1983-1984. Nykyään vaunukuivurin tuonto edelleen on tärkeä osuus Mepu Oy:n liiketoimintaa, mutta selkeästi huomataan se, että tarve projekteille ja projektihallintaan on kasvava. Ja tulevaisuuden liiketoimintasuuntauksessa vaunukuivuri on edelleen mukana, mutta sekä suuret viljankuivauskokonaisuudet kiinteineen, kuivureineen, varastointeineen, avaimet käteen ratkaisuineen on se meidän juttu. Niin Suomessa kuin ulkomaillakin. Mepulle Yläne pöytyä, se on meidän koti. Täällä on hyvä henkilöstö, täällä on hyvä tehdä töitä ja täältä on hyvä ponnistaa maailmalle.